sitten kaveri selälleen, eli näin siinä lähdetään nyt liikkeelle sitten tuolla tuollaisella tuolla mönkiellä ja näin siinä rumanetteinen kaato heti tässä tuli, mutta ei siinä ole tainnut sitten kuitenkaan muuta kuin kosmeettisia vaurioita tuohon pyörään. Kaveri kuitenkin näyttää siinä varsin hyvä kuntoiselta, tuli todella vauhdikkaasti, meinasi vetää oikein tässä ladissa tämän kaarteen, mutta siinä nyt sitten mies jatkoi vektorin suuntaan.